Terve ja tervetuloa uuteen suunnistusvideoon. Nyt ollaan suunta Jyväskylän kuntorasteilla Paasivuoren kartalla. Ja tää on B-rata, koska A-rata oli joku erityispitkä tällä kertaa ja se olisi ollut vähän liian pitkä tähän murreen, niin B-radankin oli tarkoitus olla myös sellainen haastava. Ilmeisesti suunnilleen yhtä haastava kuin A-radan. Tai ainakin melkein. Mutta joo, mulla oli tarkoitus tehdä vauhtikestävyysvetoja tässä 2 päivää ennen SM-keskimatkan karsintaa. Ajattelin, että tämä 5,5 kilsa rata on varmaan semmoinen, että semmoisen vähän reilu puoli tuntia saa niistä vedoista yhteensä. Olin miettinyt alkuun, että aina tietyillä rasteilla vaan pidän palautuksen, mutta sitten ensimmäisen vedon jälkeen huomasin, että sitten se menee ihan liian pitkään. Sitten mä aloin pitää palautuksia sillä, että kävelen vähän eteenpäin aina palautuksen aikana jossain sopivassa kohdassa. Mutta ykköselle oli aika tämmönen selkeä väli, alkuun vaan polkua ja sitten toi loppupätkä, niin no siinä on vähän vaihtoehtoa, mennään siihen myöhemmin. Mutta tästä vaan seuraavalle polulle. Oikeastaan tonne tämän seuraavan polun mutkaan asti. Kannattaa joka tapauksessa mennä näitä polkuja. Mulla oli tässä nyt ensimmäistä kertaa testissä hiilikuitusuunnistuskengät. Aika paljon hiilikuitu juoksukengillä ja sitten no niissä VJ Lightspeedissä, millä mä oon noita rinttejä juossut, niin niissäkin on vissiin jotain levyä siellä. Mutta ensimmäistä kertaa nyt ihan metsäsuunnistuskengissä hiilikuidut testissä, eli noi Varkun nastalliset hiilikuitukengät. Muuten oli kyllä ihan hyvä, mutta noi nastat ei ollut tuossa äskeisessä kiviikossa kovin mukavat. Ihan ei ole mitään ilmaisia kenkiä eikä mitään, että ihan nyt on vapaana agenttina hankkinut sellaisia kenkiä, kun on halunnut, niin. Mut joo, hyväoloiset kengät kyllä. Jotkut on sanonut, että niistä on vähän saattanut mennä jalkapohjat jumiin niistä hiilikuidullisista, mutta mulla nyt yleensäkin menee suunnistuskengistä aika helposti, mutta noista ei kyllä edes nyt mennyt, että taitaa sopia omalle jalalle ainakin ihan hyvin. No tässä ykköselle oli tosiaan vähän vaihtoehtoa, että olisi voinut mennä tuosta polunmutkasta vielä vähän suorempaa tonne oikeastaan suoraan rastia päin. Mä halusin kuitenkin mennä tonne polulle. Ja tässä kohtaa mulla ei ollut mitään hajua, missä mä menen, kun tuntuu, että tää on hirveästi kaikkea tämmöistä tiheikköä ja kuviorajaa ja jotain. Ja en mä niinku jotenkin en edes sitten yrittänyt saada itteni kartalle kovin hyvin, että ajattelin, että suunnilleen oikea suunta, niin kyllä se polku siellä sitten tulee vastaan. Tossa jossain kohti näkyy vähän sellaista pysähtelyäkin, kun siinä kohti vielä pikkasen yritin miettiä, että missä olisin, mutta sen jälkeen luovutin kyllä sitten suosiolla. Toi on paha, kun alku tultu vaan polkua ja sitten yhtäkkiä pitäisi suunnistaa, niin se vähän meinas unohtua. No siellä näkyy polku. Ja tässä kohtaa sitten otin itteni kartalle noista kivistä tossa, että tuli oikeastaan siihen, mihin tähtäsinkin. Tässä oli kyllä jotkut mennyt tuolta nopeammitta rastiväliin sillä, että oli mennyt, ei kun itse asiassa enpä tiedäkään oliko mennyt, koska tossa toi lähtöleimasi oli vähän eri paikassa kuin toi K-piste kartalla, niin saattoi vaikuttaa, että mä siinä seisoskelin aika pitkään tuossa kartan mukaisessa lähtöpaikassa. Eli en sanokaan mitään. Eikä että ollut ihan hyvä reitti. No rastiotto, harvinaisen helppo.
polkua pitkin vaan. Mä tossa vähän niinku aloin miettiä, että mikähän aukea alue tässä on, että onko mä mennyt johonkin ohi, mutta eipä tuossa kartalla ollut mitään aukeata aluetta, niin ajattelin, että eiköhän se poluristeys sieltä tuu. Ja no sieltä tuli sitten lippu vastaan. Kakkosellekin pääsi lähtee polkuja pitkin aika hyvin. Mietin tuossa aika pitkään polulla, kun ei ollut muutakaan tekemistä, että miten menen tuon loppuun. Että kyllä mä tiesin, että tonne yhdelle poikittaiselle polulle pitää päästä. Ja sitten mä vaan mietin, että menenkö mä tosta vähän niin kuin kasirastin läpi vai sitten vielä vähän enemmän oikealle polkua ja sitten sieltä linjan jälkeen metään läpi. Sellaista mietiskelin tossa ja oli kyllä ihan hyvä, että oli alkuun tätä polkua, niin pääsi justiinsa kivasti sinne VK-alueelle, kun se oli kuitenkin reenin tarkoitus. Välillä tuolla kivikkoisessa metässä voi olla vähän vaikeata, semmonen VK-reeni, niin tää sopii kyllä tähän oikein hyvin. Sai vähän sellaista maastoaskellusta ja just nimenomaan kenkiä vähän testailtua, että uskaltaako niillä lähteä kisaamaan. Kun ei oikein hirveästi ole muitakaan vaihtoehtoja, kun kaikki vanhat kengät on vähän hajalla. Päätin sitten kuitenkin mennä tätä polkua tonne isolle sähkölinjalle asti. Tässä oli vähän tämmönen tukkosempi polunpätkä, että olisi voinut olla parempi vaan vähän oikasta tosta suorempaa. En tiedä, mistä nämä kaikki kivet on tänne mettää tullut, mutta niitä kyllä riitti. Oli ihan hyvin porukkaa tuolla kuntorastella. Oli joku tuo kaveri suunnistamaan päivä, niin en tiedä, oliko sitten ihmiset siitä innostunut vai onko tuolla yleensäkin noin paljon ihmisiä. Ainakin autoja oli kyllä paljon. No lähdin sitten tästä vähän tonne metään puolelle. Ja tää metsähän oli oikeastaan parempaa juosta kuin toi polku, missä äsken olin. On täälläkin vähän tota kiveä, mutta se ei ole niin kaivettu esille. Tässä oli kyllä yllättävän hyvä pätkä. Oli suunnitelmana, että otan ensimmäisen vedon tonne kakkosrastille. Ja sitten seuraava vitoselle, sitten kasille ja 11 ja maaliin. Mutta se suunnitelma tosiaan muuttuu tässä vielä aika paljon. Tästä ensimmäisestä vedostakin tuli melkein 10 minuuttia. Tää oli kyllä pisin selkeästi. Tois voinut oikeastaan vedon lopettaa jo tähän ja sitten palautella tonne, mistä toi nousu kakkoselle lähtee. Tai enpä tajunnut vielä tässä vaiheessa katsoa kelloa, että kauanko on jo tullut juostua. No siitä vaan rullailua tonne alas tien risteykseen ja kelataan tästä kohtaa sitten seuraava vedon alku. Siitä seuraava veto käyntiin. Tää rasti näytti ihan mukavalta. Ihan avokallio tarjolla. Alkuun vähän tämmöstä pientä kivikkoa, mutta ei ollut edes mitenkään kovin paha. Ja lippu näkyy jo kaukaa. Sitten kun vilkas tonne vasemmalle kohti kolmosta, niin ihmettelin, että hetkinen, että ollaanko enää samassa maastossa kuin
missä on äsken menty, että oli ihan tämmöistä unelma-avokallioa. Ja vähän tuollaista suorinnettäkin näkyy tuolla, niin tää oli kyllä ihan hauska kohta radalla. Tässä lähdin vaan suunnalla vähän niin kuin tasoa pitkin etenemään ja sitten mä näin tuolla pienen jyrkänteen, mikä on rastiympyrässä tuossa eessä ja vähän tarkasti oikeallekin, että mitä siellä näkyy. No tossa näkyy toi pieni jyrkänne ja sitten eessä päin alkaa kohta näkymään se rastijyrkännekin. Itse asiassa taisi näkyä jo ja lippukin näkyy jo. 4 halusin vähän kiertää mäkeä, kun tiesin, että tuolla alakautta on tällaista aika nopeakulkusta maastoa. Tällaista tunturisuota. Tuo oli selkeä kohde tuolla toi jyrkänteiden kulma, että sen alle vaan. Ja sit siinä mennäänkin vaan jyrkänteiden alla rastille asti. Oli kyllä todella mukava alue. En tiedä sitäkään. Äsken mietin, että mistä nämä kaikki kivet on tullut tonne maastoon, mutta nyt mä mietin ehkä vielä enemmän, että mistä tommonen avokallio suorinne on tänne tullut. Mutta vissiin SM-keskimatkallakin luvassa vähän kaikenlaista, niin tää oli ehkä sitten hyvä reeniä siihen. Ei jaksanut käydä kumpareen päällä, niin leimasin tosta alakautta tuolla kätevästi. 5 halusin lähteä tuolta kiertämään noita polkuja pitkin oikealta. Koska toi suoalue tuolla suoralla reitillä piti vähän yskiä tai aivasta tai jotain. Mut niin, toi suoalue tuossa suoralla reitillä näytti vähän pelottava hitaalta. Niin lähdin kiertää täältä polkuja pitki. Ja ajattelin, että kiertää nyt sitten ihan ajouraa pitkin ihan kunnolla. Kun toi rinne tuossa suoraan näyttää myös aika kivikkoiselta. No tästä sitten ajattelin, että pieni oiko tuohon seuraavalle uralle. Sitten aloin miettiä, että miksei näy uraa ja sitten katsoin, että mä oon mennyt vähän ohi siitä ja täältä suunnasta toi sitten hahmottukin vähän paremmin. En tiedä, olisiko vaan pitänyt jatkaa suoraan tosta, kun oli jo metään puolelle astunut, mutta eikä tää ollut ihan ok. No en tiedä. Ois toi sen verran lyhyempi kyllä suoraan. No tässä oli ihan mukava sitten juoksennella, kun oli tällaista loivaa ylämäkeä ja polkua, niin oli helppo saada VK-sykkeitä pidettyä. Sitten aloin miettimään, tai varmaan toi kelloakin tässä vähän, että voisikin pitää palautusta jo tässä tieaikana pikkasen, että kun joku 5 minuuttia oli tullut jo täyteen, niin voisi olla aika. Tässä vielä hetken aikaa juoksenteli reippaammin ja sitten otin palautuksen, niin hypätään tästä sitten seuraavan vedon alkuun taas. Nyt näyttää siltä, että vauhti lähti vähän kiihtymään, niin varmaan uusi veto käynnissä. Tällä välillä oli tarkoitus välttää suon vasemmalla puolella olevaa tuommoista vähän vihreätä ja tukkosta rinnettä. Siellä on noin jyrkänteetkin sitten vielä tuon seuraavassa suoreunalla, niin ajattelin, että parempi mennä tuolta suo oikealta puolelta kokonaan.
tässä kyllä jotenkin vähän ajauduin tonne liian suon puolelle. Siinä oli aika hidasta. Sitten koitin kiivetä vähän ylemmäs tänne metän puolelle, mutta ei oikein meinannut löytyä sellaista hyvää reittiä tässä välialussa. Tämä oli suunnistuksellisesti aika helppoa, kun toi suo oli koko ajan tuossa vasemmalla ja sitten toi linja tulee tuolta ja sitten taas noi suot ohjaa tonne rastille asti. Ehkä tässä oli just se haaste, että koitti löytää sellaista juostavaa väylää. Oli aika kivikkoista tässä. Kartaltahan tää kohta näyttää sellaiselta, että voisi olla vähän nopeampaakin. Mutta kun täällä on just niin monenlaista maastotyyppiä näköjään samalla kartalla, että ei voi ikinä tietää. No siinä oli vielä tommonen varmistava linjan tolppa. Tähtäsin tonne kumpareelle alas. Tässä oli näitä kiviäkin vielä. Hoksasin ne sitten tässä, että näähän on nämä, mitkä on kartalla, niin taitetaan vähän vasemmalle tästä. Sitten tästä kumpareelta tonne suon puolelle sillä, että välttelee tiheintä aluetta ja sitten seuraavan suon vasemmalle puolelle. Siitä löytyi ihan hyvä reitti. Tuli tollanen ajouraakin vastaan, niin se oli ihan mukava. Juoksin sitten siinä ajouralla hetken aikaa ja aloin kattelee tonne oikealle suolle päin, että sinne rinteeseen pitäisi lähteä. Ja nyt näkyy toi kivi tuolla, mikä on rastiympyrän reunalla. Siitä tiesi, että on just oikeassa suunnassa ja sitten alkoi paistaa tuolta toi notkomuotokin, jonka vasemmassa reunassa on noin jyrkänteet. Tästä yritin sitten tähdätä tonne polun mutkaan. Ajattelin, että toi kivi varmaan näkyy siitä aikaisemmin ja sehän näkyy jo täältä. Niin se oli helppo homma sitten kiveä kohti vaan ja polulle tai ajouralle. Löysin tollasen kiva puiden välin tosta ja sit vähän pysähyin ja katsoin, että kumpas suuntaan ajouraa pitikään lähteä. Kun en ihan muistanut. En ollut vielä tässä vaiheessa huomannut, että tuossa on tollanen keltainen uran jatke. Mut sitten tässä vaiheessa huomasin, että tää urahan vähän niin kuin jatkuu tonne tollasena keltaisena, niin jatkoi sitten sitä. GPS vähän heittää tässä, että kyllä mä tossa ihan uralla menin. Rastiottoa. Oli hyvin yksinkertainen suunnitelma, että jyrkänteen reunalle vaan ja siellä se rasti tulee sitten vastaan ennen sähkölinjaa. Koitin tässä pitää sellaista kohtalaista vauhtia ja ihan hyvin varmaan onnistui, vaikka olikin tämmönen vähän kivikkoinen aukko. Pari kertaa vähän meinasi jalka upota johonkin sammaleen alle kuoppaan, mutta ei onneksi hajonnut mikään paikka, niin se oli ihan bonus.
Siinä ainakin näkyy ihan kamerallakin, kun kävi jossain kuopassa. Ja rastikivi näkyy siinä. Seiskalle oli tarkoitus sitten lopettaa tää veto. Alun perin mietin, että olisi ollut 8 asti, mutta otin tuohon 7. Siinä oli vähän tämmönen samanlainen jyrkänteen seurausväli. Aika pitkä jyrkänne muuten itse asiassa nyt kun miettii. Harvoin on noin pitkiä ihan tällaisia suoria yhtenäisiä. Mutta tää oli ihan selkeä väli, että tätä rinnettä pitkin vaan ja sit siellä tulee jossain vaiheessa toi notko vastaan. Ja tästä alkoi vähän se notkomuoto jo hahmottumaan tuolla eessä päin, niin nostin sitten tästä vähän itteni rinteeseen ja siellä näkyykin jo rasti. Ei muuta kuin seuraavaan vetoon. Vähän mietin tossa, että lähdenkö tosta poikittaista linjaa seuraamaan rastille vai juoksenko polkua vielä tonne vähän pidemmälle. Mut sitten tässä kun alkoi tää polku taittumaan tonne poikittaista linjaa kohti, niin sitten ajattelin, että ei kai tässä kannata enää takaisinpäin lähteä kääntämään, että tästä vaan suoraan kohti rastia. Muuten tommonen aika haastava rastipiste, mutta kun tässä oli nämä molemmilla puolilla linjat ja sitten vielä toi polku tuossa just ennen rastia, niin ne kyllä vähän helpotti sitten että jos tommonen olisi jossain keskellä ei mitään, niin se voisi olla aika haastava. Vähän mietin, että olisiko tuolla linjalla parempi mennä, mutta en mä tiedä. Ei varmaan olisi ollut, että samaa kiveä sielläkin olisi ollut. Sitten vaan oottelin, että milloin polku tulee vastaan ja sitten sen jälkeen pitää alkaa pää vaan pyörimään, niin kyllä se notko sieltä löytyy. Ja siellä olikin joku tai jotain muitakin suunnistajia rastilla paikalla samaan aikaan, niin sekin vähän varmaan helpotti. Tai aika kaukaa se kyllä näkyykin, että en tiedä näinkö nuo ihmiset leimaamassa vai lipuu ensin. No ysillekin sitten polku kiertoo samalle linjalle vaan. Tässä nyt olisi periaatteessa voinut kokeilla mennä suoraakin, mutta enpä usko, että olisi ollut nopeampi. Sen verran hyvä polku tuolla linjalla kuitenkin. Tässä oli helppo, kun ei tarvinnut edes polulla pitää itsensä kartalla, kun tiesi, että tuolla tulee tommonen aitaus vastaan ja siinä kohtaa pitää sitten mennä sinne vasemmalle puolelle. Oli aika jyrkkä alamäki tässä. Teknistä polkujuoksua. Siellä näkyy aitaus sitten eessäpäin, niin tästä oli aika kääntyä vasemmalle. Oli suunnitelmana mennä aikaisempaa polkua rastille, mutta sitten kun tässä tarkemmin katoin, niin huomasin, että toi polku ei ainakaan kartalla lähde tästä ihan
polulta asti ja sitten mä aloin kattelee tonne vasemmalle, että joo, ei se tosiaan lähekkää tästä polulta, että en mä ehkä tonne lähde, niin kun ei sillä lailla tiennyt, en nähnyt sitä polkua ollenkaan tuolta, niin ei tiennyt mistä kohtaa edes pitäisi mennä tuon pusikon läpi, niin kiersin sitten tältä takakautta kokonaan. Ehkä jos olisi sen polun nähnyt tosta ja olisi löytynyt joku hyvä väylä tiheikön läpi, niin se olisi voinut olla ihan järkevää, mutta kun ei sellaista väylää oikein löytynyt, niin kiersin sitten takakautta. Sitten takaisin samalle polulle ja tätä pitkin pääseekin rastille asti melkein. Tuolla kympillä oli tämän vedon loppu mulla nyt tämän mun uuden suunnitelman mukaan. Ja siellä näkyykin rastipiste vasemmalla. Katsoin sitten vähän maaston mukaan tässä, että mistä kohti lähden sinne kiipeämään. Ja tästä löytyi tämmönen hyvä avoin väylä. Sinne vaan rastille leimaamaan ja kohti seuraavaa vetoa. Nyt lähti uusi veto käyntiin, niin aletaan selostamaan taas. Tää loppurata olikin aikamoista polkurallia. Seuraavalle rastille ajattelin, että varmaan polun risteys on sen verran selkeä kohde, että siitä pystyy sitten kääntämään rastille, mutta toi tiheikkö olikin vielä selkeämpi ja kaikista selkeä oli toi nenän muoto tuossa rastin vasemmalla puolella, että se näkyy kyllä tosi kaukaa ja sitten ei oikeastaan tuota poluristeystä tarvinnut edes miettiä, kun tiesi jo kaukaa missä rasti on. Siitä löytyi hyvä reitti keltaista väylää pitkin takaisin polulle. Ja tätä polkua, tai ei nyt samaa polkua, mutta polkua kuitenkin pääseekin sitten seuraavalle rastille asti. Kiitos vaan, siitä sai hyvin tietä. Hyvä siltakin oli sinne tehty oja yli. No nyt näkyy toi tie tuolla, niin pitää sitä mennä pikkasen tonne oikealle ja sitten kääntää tonne ajouralle. Oikaisin tästä vähän tota kulmaa, kun ei oikein meinannut näkyä toi polun lähtö tosta. Ei se ollutkaan ajoura, se olikin ihan polku. No tässä näytti tää metsä niin hyvältä, että en edes lähtenyt polkua kiertämään. Et lähdin ihan suoraan metsää pitkin etenemään kohti rastia. Tässä oli sen verran nopea kulkusta, että ei ollut oikein järkeä kierrellä yhtään ylimääräistä. No sitten takaisin sille polulle, jota aluksi luuli ajouraksi. Ja tätä pitkin pääseekin sitten seuraavalle rastille asti, ja se taitaakin olla radan viimeinen rasti. Sieltä onkin sitten vähän reitin valintaa tarjolla tonne maaliin. Että tosta, jos haluaa välttää ton ison ja kivikkoisen mäen, niin pitää lähteä tuollain aika poikittain, melkein jopa taaksepäin tuolta rastilta. Tässä vähän sitten mietin vielä, että kannattaako noin iso kierto Keski-Suomessa, mutta sitten kun katsoi tonne mäkeen vähän, niin ajattelin, että eiköhän sitä kannata lähteä kiertämään, kun
polkua pitkin pääsee. No lähdin sitten kiertämään. Oli kyllä hyvä saada vähän tämmöistä maastoaskelta taas tehtyä ennen SM-keskimatkaa, että siellä kuitenkin aika kovatasoiset karsinnat luvassa, niin ei voi sitä lauantai-karsintaa ottaa sillä ihan mallisuunnistuksena, että se on melkein se viikonlopun pääkisa itselle, tai onkin ihan selkeästi, että jos sitä jotenkin saa itsensä tajuttua A-finaaliin, niin on kyllä jo aika hyvä onnistuminen. Pari kertaa osallistunut pääsarjassa SM-keskimatkalle ja molemmilla kerroilla on ollut kyllä se A-finaaliin pääseminen aika tiukassa. Viime vuonna taisi olla viimeinen mun karsintaryhmästä, joka pääsi. Ja nyt siellä on vielä ulkomaalaisia aika paljon, niin joo, ei se ainakaan helpompaa ole. Onneksi siellä on jotain sveitsiläisiä junnuja mun karsintaryhmässä, niin ehkä ne saattaa eksyä sinne tai jotain. Pitää vaan itse suunnistaa täydellinen suoritus ja katsoa, mihin se riittää. Mutta tää oli tämmönen viimeistelyreeni ja kiitos kun katsoitte videon ja nähdään sitten SM-keskarin jälkeen ja katsotaan mitä siellä meni. Moikka!